tervehdys täältä huumekulmasta. Tänään mun vieraana on Teija Ahonen, Suojatie ryn toiminnanjohtaja. Tervetuloa Teija. Kiitos kutsusta. Millaisilla fiiliksillä sä tulit tänne huumekulmaan? No, no tota, kyllä jännitti tulla, että ei ole niin mulle ominaista olla kameroiden edessä ja sillä tavalla, että mä tykkään tehdä se, semmoista ruohojuuri tason työtä, niin, niin tota, tämä tämmöinen esilläolo ei ole, ei oo mitenkään niin luontevaa, mutta varmasti tämä ihan hyvä on. Kerroksesi sinun itsestäsi, että miten sä oot päättynyt rylle töihin ja miten sinusta tuli niinku päihdealan ammattilainen? Öö, no tota, omien elämän kokemusten kautta, niin että kokenut, että päihdetyö on niin sydämen asia, niinku, että haluan sydämellä tehdä niin päihdetyötä ja ja tota, mä olin vähän aikaa sitten tekemässä muitakin hommia, mutta sitten mun sydän veti takaisin sinne, sinne päihdetyöhön, että mä koen, että se on niin kuin mun, juttu, mun juttu. Ja sitten haluan auttaa ihmisiä ja tehdä semmoista ihmisläheistyötä. Mitä sä teet sitten, kun sä oot ryllä töissä? Mä oon tällä hetkellä toiminnanjohtajana johtajana ryllä ja teen aika paljon semmoisia hallinnollisia hommia, eli stea rahoitteisia kun ollaan, niin teen niitä rahoitushakemuksia, raportointia ja kaikkea semmoista. Ja sitten mä teen siinä sivussa kaikki muutkin, muutkin hommat, että henkilöstöhommia ja sitten järjestän tilaisuuksia ja kaikkea hommaa, mitä niin kuin päihteettömän kohtaamispaikkatoimintaan kuuluu. Niin, avaksa, mitä Suojatie ry tekee? Joo, Suojate ry on vertaistukiyhdistys ja tota noin, niin me tuetaan päihderiippuvuudesta toipuvia. Ja meillä on me tehdään niin kuin jälkikuntoutustyötä, eli meille tullaan siis tota eri niin kuin päihdehoitopaikkojen kautta ja sitten myös vertaistukiryhmien kautta meille tulee Ihmisiä ja me tuetaan niin kuin meidän kävijöiden päihteettömyyttä, että meillä on semmoinen päihteetön kohtaamispaikka, ja sinne voi tulla ilman ajavarausta, ja arkisin ollaan auki. Ja sitten meidän mesta on siis kumppanustalo Harjula, ja meitä on kaksi toimijaa siinä, että sitten meillä on Helsingin kaupungin päihdehuollon jälkikuntoutus siinä niin kuin tasavertaisena yhteistyökumppanina. Ja miten sä näet, että minkä takia tämmöistä niinku jälkikuntoutustyötä tarvitaan tai mitä sillä saavutetaan. Et kun mulla on ainakin kysytty, kerrankin yksi toimittaja kysyi, että olette tosissaan, että pitää vielä kuntoutusjaksonkin jälkeen pitää joku jälkikuntoutusta ja ehkä soittaa asiakkaalle vaikka vuoden päästä, että mitä kuuluu. Mm. Niin, mitä, miksi tarvii jälkikuntoutusta? No oikeastaan niin kuin päihdehoitohan on painottunut siihen niin kuin alkupään niin kuin kuntoutumiseen, että on katkot ja sen jälkeen sitten mahdollisesti sitä jatkohoitoa ja sitten ne hoidot loppuu ja sitten ihmiset tarvitsee niin tukea, että että oikeastaan se toipuminen niin kuin alkaa sitten, kun ne alkupään päihdehoidot niin kuin on loppunut, niin sitten tulee nämä niin kuin normaalin elämän asiat. Että ihmiset alkaa niin kuin laittamaan raha-asioita kuntoon, alkaa miettimään opiskelua, työllistymistä. Joillakin voi olla lapset sijoitettuna, ne tulee sijaisperheestä, lapset kotiin. Siinä on tosi paljon niin kuin kaikkea semmoista, mikä liittyy semmoiseen tavalliseen elämään. Ja se käyttöelämähän on ihan niin kuin eri maailma, niin kuin käyttömaailma, kuin sitten taas niin kuin elää ilman päihteitä. Ja ihminen muuttuu, kun se tekee sitä raittiustyötä ja toipumistyöskentelyä, niin se ihminen niin kuin muuttuu, sen ajatukset muuttuu, sen koko elämä muuttuu. Niin siinä tarvitaan niin kuin tukea siinä sen niin kuin uuden päihteettömän edä, elämän rakentamisessa. Hirveän hienosti sanotettu jotenkin, kun ajattelee, että jos on käyttänyt huumeita vaikka 20 vuotta, mm -hmm. niin eihän se elämäntapa muutu kahden viikon vierotusjaksolla, eikä se muutu kuuden viikon kuntoutusjaksolla. Niinpä. Ja ainakin mä oon nähnyt hyviä esimerkkejä, kun joku on ollut vaikka vuoden kuntoutusjaksolla, niin kuin ennen vanhaa oli, mm -hmm. ja sitten aletaan rakentaa näitä asioita, niin Vieläkin se vuoden jälkeen niin edelleen on sen, myöskin sen päihteettömyyden kanssa tekemistä, mutta onko, teillä näkyykö se riippuvuussairaus millä lailla ihmisissä, no, asiakkaissa? No tota noin, niin siis mä oon, niin kuin, tosi iloinen, että mä saan tehdä päihderiippuvuudesta toipuvien kanssa töitä, Et siinä niin näkee sen muutoksen, kun se ihminen menee eteenpäin elämässään ja alkaa rakentamaan sitä päihteetöntä elämää, että, no ehkä sillä tavalla päihderiippuvuus näkee, että meidän niin kohtaamispaikan kävijät on kaikki tehnyt päätöksen, että ne haluaa elää päihteetöntä elämää. Että siinä vaiheessa, kun ihmiset tulee meille, että ne ei enää pohdi sitä, että olisiko selvinpäin vai ei, vaan ne on tehneet jo sen päätöksen, että ne haluaa olla päihteettömiä ja niiden, ne on sitoutunut oman päihteettömyyden hoitoon. Että suurin osa meidän kävijöistä käy 12 askeleen toipumisryhmissä tai sitten on niin kuin päihdetyöntekijän säännölliset tapaamiset. Ja teillä on siis se, että pitää olla vähintään kaksi viikkoa päihteettä ennen kuin saa tulla? No se oli Vai ennen vanhaa. Ennen vanhaa, oli tiedot, on vanhentunut päivitä. Mun tiedot. <coughs> Joo se oli ennen vanhaa. <coughs> Meillä on nykyään viikon päihteettömyysrajaus ja se on ihan sen takia, että me halutaan niin Harjulla pitää semmoisena rauhallisena ja turvallisena paikkana niin kuin toipua päihderiippuvuudesta. Ja tota, meille voi tulla lapsen kanssa ja sit jos joku retkahtaa, niin ei me ketään hylätä, vaan me voidaan sitten niinku tavata Harjulan ulkopuolella jossakin muualla. Sitten pitää olla vain niinku viikko pois niistä Harjulan yhteisistä tiloista. Mutta tosiaan, kun meillä käy siellä lapsiperheitä ja pieniä vauvoja, niinku ryömi lattialla ja kaikkeen, niin ei ole pelkoa, että siellä niinku pillerit ja piikit pyörispitkin, että meillä on niinku turvallinen paikka siellä. Miten sä ajattelet, saako nämä toipujat siellä tukea myös vanhemmuuteen, kun he on ja jos saa, niin millaista? Joo, kyllä. Siis tueta, me tuetaan niin kuin meidän kävijöitä siis kaikissa elämän asioissa, että meidän perustehtävä on niin kävijöiden päihteettömyyden tukeminen, ja me tuetaan myös kaikessa muussa, ja, tota noin, niin, ja aina niin keskustellaan, että mikä se tilanne on, ja sitten meillä on se jälkikuntoutus siinä yhteistyökumppanina, niin sielläkin voidaan tehdä sitten arvio, että onko tarvetta esimerkiksi perhetyölle tai jollekin, ja, ja tota, se ihan arvioidaan niin kuin yksilöllisesti sen niin kuin perheen tai sen niin kuin ihmisen mukaan, että mikä se tilanne on. Ja me järjestetään myös niin kuin vanhemmuutta tukevia ryhmiä ajoittain ja sille että kyllä, kyllä tuetaan myös vanhemmuutta. Joo ja mä mietin, kun mä oon aikanaan ollut perheiden kanssa töissä, niin jotenkin lasten toipuminen tai korjaavat kokemukset oli musta ainakin kaikista koskettavimpia hmm. ja varmaan niitä te tarjoatte ihan joka tapauksessa. Minkälaisten muiden toimijoiden kanssa te teette yhteistyötä? No meidän siis tärkein yhteistyökumppani on Helsingin kaupungin päihdehuollon jälkikuntoutus ja sitten mehän niin ollaan osa tota Helsingin kaupungin toipumiskampusta, niin kuulutaan osana siihen, siihen, että varmaan eniten kun arjessa me työskennellään samoissa tiloissa kaupungin työntekijöiden kanssa, niin tietysti on tosi tiivis se yhteistyö. Ja sitten tehdään muiden järjestöjen kanssa, että esimerkiksi no teidän kanssa tukikohdan Stop huumeille ry, mitä näitä nyt kaikki on, niin, niin tota tehdään yhteistyötä. Että ohjataan asioita, asi, siis asiakkaita puolin ja toisin ja sitten tota, järjestetään yhteisiä tapahtumia ja semmoista. Mitä sä ajattelet, sulla on pitkä kokemus päihdetyöstä, niin mm. mitä pitäisi tehdä huumekysymyksen ratkaisemiseksi Suomessa? No siis paljonhan niin kuin on parannettavaa, että ensinnäkin se, että, että hoitoon pitäisi päästä lyhyellä varoitusajalla, koska silloin kun päihderiippuvainen ajattelee, että nyt mä voisin niin kuin ajatella tehdä jotain muutakin, mennä hoitoon, lopettaa päihteiden käytön, niin se on pieni hetki, kun se ajatus käy niin kuin ihmisen mielessä. Eli niin jos mä saisin päättää, niin voisi olla semmoisia walkin katkoja, että silloin kun ihmiselle tulee se halu, että nyt mä haluan olla niin kuin selvin päin, niin se voisi kävellä jonnekin ja sille heti katottaisiin se, että mihin se voisi niin kuin mennä katkolle. Ja että sitä odotusaikaa ei ainakaan viikkoja olisi, että sinne pääsisi niin kuin mahdollisimman nopeasti. Ja sitten, no ainahan mä toitotan tätä, että pitkät hoidot takaisin, että kun päihdehoidot on hirveän lyhkäsiä ja päihderiippuvuudesta toipuminen on tosi niin kuin pitkä, monivuotinen prosessi, niin tota, pitkiä hoitoja, semmoisia missä saisi tehdä sitä itsetutkiskelua ja käydä sitä niin kuin elettyä elämää läpi niin kuin pidemmän ajan, ajan, niin se olisi tosi tärkeetä. No sitten nämä on siis mun henkilökohtaisia Joo, mielipiteitä. Vaan. Sitten, ja sitten no, noin nuorten huume kuolemat mua niin kuin huolestuttaa myös myös niin kuin todella, että, että mä niin kuin ajattelen sitä, että ne käyttöhuoneet olisi niin kuin todella tärkeät. Että sinne ei varmasti kukaan, joka niin kuin on aloittelemassa päihteiden käyttöä, niin mene. mene Eikä tuota... siitä päästetä edes sisään niin, ainakaan kansainvälisissä paikoissa. Joo, että ne käyttöhuoneet olisi kyllä tosi tarpeellisia. Että mitä niitä on tehty kansainvälisiä tutkimuksia, niin huumekuolemat on niin kuin vähentynyt. Ja ja tota, sieltä olisi mahdollisuus sit päästä helposti hoidon piiriin ja kaikki tulehduksia ja sairauksia niin hoitaa, että, että, joo, niin niiden kannalma on. Eli teidän ohjelma olisi se, että, että takuu, pitkät hoitojaksot mm. takaisin vuokin ja katkot ainakin, niin joo. nämä olisivat ne terku Tarkkaadienmäelle tietenkin käyttöhuoneen kokeilu Silloin nähtäisiin, onko siitä hyötyä vai haittaa. Joo, kyllä. Mutta kyllä mäkin niihin hyötyihin uskon, että mm. kuitenkin meillä on niin paljon suonitulehduksia, kaikenlaista muita ikäviä juttuja, jotka maksaa inhimillistä hintaa, että rahaa. Er... Miksi te ja teet yhteistyötä irti tai miten sä ajattelet irti Minkä takia haluat tehdä yhteistyötä meidän kanssa? Koska teillä on tosi hyvä verkosto ja läheistyön läheistyöstä, teillä on todella paljon kokemusta. Lähinnä varmaan sen takia on ottanutkin yhteyttä justiin sen läheistyön tiimoilta. Tiimoilta, että kun mä niin kuin ajattelen, että ihmistä pitää auttaa niin kuin joka elämän tilanteessa, että pitää auttaa, jos on päihteitä käyttävä, on päihderiippuvuudesta toipuva tai on päihteiden käyttäjän läheinen. Niin, niin tota, te olette jotenkin niin kuin hyvin, hyvin niin kuin autatte joka elämän tilanteessa olevia. Tämä on ihmisiä. Meidän iloinen asia, että meillä kaksi ihmistä tulee tekemään ihan puhtaasti läheistyötä mm. nyt tänä vuonna. Se on varmasti yksi hyvä yhteistyön paikka. Kyllä. kiitos teille ja ihanaa nähdä pitkästä aikaa. Ja kiitos katsojat, pysyttään kiinni elämässä.